No niin, justiin piti puhua tossa, että mulla oli tämmönen päässä. Tää on 2012 tämmönen päässä tossa. Justiin kun mulla oli pyöräilykypärä, sit mulla oli tämä. Tuli ostettu tämmönen. Oli sitten päässä. Näin. Tämä. Ja sitten tähän pyöräilykypärä näin. Oli sitten hiukset laitettuna tämä ja sitten siihen pyöräilykypärä, niin kyllä tuli kuuma. Kyllä huomaa, että on hiukset likasena ja hikiset ja kuumat. Sitten mulla oli vielä takki päällä. Mut ulkona tuulee sen verran, että ei se kylmästi tuule, mutta tuulee sen verran, että polkupyörä tuossa alhaalla, hiekalla. Niin hyvä, että se pitää se jalka, toi jalka. Polkupyörän jalka, että se pysyy jalallaan paikalla, niin kyllä se lähti vähän matkaa taaksepäin, kun tuulee aika rajusti. Sen takia mä en nyt videoa kuvannut siellä. Sen takia kun tuulee aika rajusti, olisi puuroutunut kuvat tai video olisi puuroutunut semmoiseksi. Tiedätte, kun tuulessa kuvataan video, niin... Ja tämmöstä, kun justiin tulin pyöräilemästä, niin... Taas on vedetty hyvä lenkki, kävin ihan hervannassa asti ja... Kattelin vähän aikaa sorsia ja muita ja oravakin tuli kyseleen pähkinään siinä, mutta mä en sitä nyt kuvannut mitään sen takia, kun siellä tuulee jonkun verran tuulee, enkä mä viittinyt sitten kuvata mitään sitten videoa sitten, että meikäläinen lähtee tästä syöpöttelemään ja tämmöstä, niin ei muuta kuin katsellaan mitä tää päivä tuo, tai mitä tää ilta tuo vielä tullessaan ja tämmöstä, niin meikällä lähtee tosta vähän sapuskaan naukkiin naamariin ja tässä se ilta vielä jatkuu ja tämmöstä, ei muuta kuin riisiä naamaria, että jaksetaan taas touhua, ei muuta kuin näihin viisimäisiin tunnelmiin. Täältä. Tähän.